on mun mielestä tosi hyvä paikka asua, koska se on lapsiystävällinen ja täällä on tosi kaunis luonto. Sitä kautta niin kuin paljon mahdollisuuksia tehdä näiden perheenkin kanssa paljon asioita. Ja sitten sopivassa suhteessa kokoon, niin täällä on niin palvelut kohdillansa. Se nyt suoranaisesti tästä löytyy jotain, niin sitten tästä on kyllä hyvät yhteydet muuallekin. Se toimii itsellä hyvin.